Ei, oikein hyvää päivää taas, koska se on Make ja Lyydia täällä. Meillä on testivideo. Moi. MP3-kuvat, mitä me maalattiin. Ne on hienoja. Okei, tämmönen. Kuhan sä tarkoitat? Joku limonaadi. Omena limsa, nyt se näkyy. Jes. Aloitetaan ja katsotaan, että onko hyvä. Väliä mennä. Tällaiset munkin. Paista. Tää on ihan humppapukalle tää haju. No. Hyvä haju, joten nysi. Ysi kans, koska toi on hyvä haju. Tosi hyvä. Tää vähän, voi maistaa vaan. Ihan sama. Koska tää on niin. Ei se oo mitään väliä. Okei, maistetaan. Mä maistan sen. Hei. Tää on ihan koko karkki, joten kyllä mä kasin annan. Niinku mä olen. No arvosana. Eikö tämä maistu vähän hubba-buballa? Se on ehkä puoli, koska tässä tulee tosi sellainen sama maku kuin hubba-bubassa. Mut hubba-bubba on hyvä, niin eihän sitä tässä voi antaa vaan 7,5. 8. Mutta ei maistu niinku ihan hubba-buballa, niin sit se on, siitä lähtee se puoli pistettä. No mä olisin antanut 9, jos olisi maistunut ihan, mutta mä olen 8. Se on hyvä. Okei, laita käsi tuohon eteen, että hieman. Niin. Tuohon. Maikkoa kaikille.